Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaillaan ensimmäistä kertaa ikinä mun kanavalla, ja mä pelaan ensimmäistä kertaa ikinä Minecraft 1.13. Tosiaan tällä kertaa me pelaillaan Optifinein snapshotilla, joten tää ei ehkä toimi niin hyvin. Ja joo, me mennään nyt single playeriin, Create World, Survival, More Options. Bonus chesti, ei laiteta cheattejä päälle. Ja noni, sitten mapin nimi. Se voisi olla... Mikäköhän me laitetaan sarjan nimeksi? Me voisin laittaa jotain survivaliin liittyvää, mutta en mä tiedä. No laittaa vaan niin yksinkertainen kuin Minecraft Survival 2.p. Eli. No. No. Eiköhän se nyt ole hyvä. Nyt on hyvä. Ja generataan maailma kautta kreatataan. Eikö se ole aina ollut generate? Mä en tiedä, mut me voidaan aloittaa semmonen nyt. Okei, nyt me ollaan back täällä, ja joo, spamannettiin jollekin vähän vammaiselle saarelle. Okei, tää takaperin kävely on näköjään aika uusi juttu, näin niinku heti alkuun huomaan. Okei. Vitsi nää tortsit lakaa. Mun pitää ottaa tää automaattinen hyppely pois päältä. Mua häiritsee, mä en oo tottunut tämmösiä. Mitäs muuta? Animations. Ota fire... No ei, mä en tiedä mitä uskaltais ottaa pois. Ota noin. Noin, no joo. Noin vois olla hyvä. Okei, me saatiin aika hyvin kaikkea uutta. Miksi ne on vihreät? Miksi nää on vihreät? Control 3, eiku F3 B, eikö se oli? Ei, F3 H. F3 H, kiitos. Okei. Mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. Okei. Mä laitan äkkiä tästä ajastajan päälle, että mä tiedetään suunnilleen milloin lopettaa. Ja mä teen näistä jotain vartin jaksoja. Ekasta jaksosta tulee varmaan 20 minuuttia suunnilleen. Mutta tää on ihan mielenkiintoista nyt. Oho. Okei, hakataan puuta nyt näin alkuun. Mä en vielä me kiertää tätä mappia kauheasti. Mä haluun puuta. Noin. Okei, täällä on vettä. Täällä on joku pieni kuoppaluola. En tiedä, ei se ole luola, okei. Nöfnöfejä. Pistellään niitä poskeen. Otetaan tästä muutama. Tapetaan. Tosiaan, koska me pelataan survivalia ja muutenkin, koska miksi ei, niin me tehdään nyt crafting table tästä. Ja me tehdään näin, koska tää on uusi mielenkiintoinen juttu, jota mä en osaa ymmärtää. Mitä tapahtuu? Mihin mun miakka meni? Ai niinku se ei toimi enää tolleen. Mitä tähän näin vaikeasti? Arg. On tää vaikea tätä nyky Minecrafti. Joo. Kertokaa tosiaan kommenteissa, että miten mä voisin tehdä näitä videoita, että näin, jos näin tylsiä. Ja anteeksi, jos mä menen uusiin paikkoihin, niin tää FPS droppii tosiaan jonkin verran. Oh my god. Okei, toi on paha jo. Toi on tosi paha. Mä en tiedä, miksi tekee näin. Voitais tehdä tästä semmonen meidän kasvatusfarmi.
tähän mahtuu aika hyvin kasvattelemaan näitä jonkin verran. No okei, okay, me ollaan nyt... Oho, vitsi nouder täällä. Okei, okay, toi on paljon realistisempi ja hyvin häiritsevä. Koska se on niin realistinen. Se ei ole plynt. Okei, tuolla on iso luola. Iso luola. Big big cave. Okei, tuolla on paljon skuideja. Mitä noi on? Aha. Luola. Mitä noi on? Kertokaa mulle, mä en oo lukenut mitään tästä päivityksestä erityisen. Mä en tiedä, onks noin pahoja vai hyvejä mobeja. Mut mä käyn ottaa selvää, mä menen sen luo. Jos se hyökkää mua päin, niin se on surullista. Voiks täällä ratsasta? Okei, okay, se ei hakkaa meitä. Me uimaan. Hei! Sen muistan, että tässä on joku uusi... Wow! Tää on hieno. Kun kontrollilla vetää vedessä. Toi on uutta ja hienoa. Okei, okay, mitä nää on? Nää on kaloja. Pystyks niitä lyö? Suuttuuks ne? Au! Mä en tiedä mikä muu osu. Au, mä en saanutkaan henkeä enää. Aaaa, nähän muut... Oh my god, kaikkee uutta. Tää on tosi siistii. Oi vitsi, tätä päivitystä mä haluan pelatakin. Miten toi sen... No ehkä toi oli joku lagi, että toi sen tol noin nopeasti. Koska toi niinku mustutti sen 2 sekunnissa. Vai oiskohan tää semmonen, että mitä kovempi nälkä sulla on, sitä nopeammin syöt. Okei, täällä on ironia ja kaikkea. Wow. Mä haluaisin tää mun talo jonnekin tänne. Mä teen tosiaan tästä pitkän sarjan, toivottavasti. Ainakin 50 episodea. Ja 50 on semmonen tosi pitkä jakso. Minnekään mä voisin survoa mun talon? Et se näyttää siis... Tää vaikuttaa semikivalta meistä olla tää pikku pläntti tässä. Mut tässä on tosi paljon puun hakkaamista. En mä tiedä. Mä haluaisin lampaita nähdä jossain. Mulla on suurimpana ongelmana aina se, että mä en löydy lampaita, joita mä en pysty nukkumaan. Joten rip. Onkohan tässä tullut... menee, että tää tulee yö. Heh, lol. Arvatkaa kuka löysi just pinkin lampaan. Ja tää ei oo mitenkään huijausta. Mä en tapa tuota edes. Mä en niinku edes halua tappaa. Tuota toi on kaunis. Mut niinku mä en kuse, että mä oikeesti löysin just pinkin lampan. Mun mielestä se oli jotenkin erityisen rareki. Joten, kinda cool. Et siis se löytää suoraan spawnaamasta. Mun mielestä meni jotenkin sillä, ainakin joskus se oli. Tää on nyt toinen pinkki lammas mun elämän aikana. Mitäs teet? Mitäs teet? Lopeta. Tää juokse. Okei, mä voitais tappaa tää musta lammas. Hehe, se oli porukan musta lapsi. No ei, mutta me voitais tehdä niin, että me käydään... Tänne ei mun mielestä tullut uusia puita tai mitään. Mut me käydään... Tappaa niitä skuideja sieltä. Vedestä. Ja... Sittenhän me voitais käytännössä värjätä nämä valkoiset villat mustiksi ja saada siitä musta sänky. Joten sitten me pystytään nukkukin. Hop, lumps. Vitsi, nää pitää mukavaa ääntä. Hei, sepa kakkas. Miksi se kakkas? Älä kakki. Mä en tiedä missä oot. Lopeta. Mä en näe sua. Inksaks. Oo, oh, vitsi toi meni nopeasti. Mut siis tää on tosi siistiä. Oikeasti. Niinku mulle mä en tiedä miksi. Tää on jotenkin tosi siistiä. Saatiin 3, joten eiköhän se riitä. Mä toivon, että mun suunnitelma toimii, että itteet kuin harmaita. Joo, kyllä siitä ihan sama tulee. Ehkä mä en tee sitä vielä. Ja mut joo. Mä kelasin, että mä oikeesti tekisin sitä talo jonnekin tähän. Koska tää näyttää tosi mukavalle rauhalliselle paikalle.
joten mä voisin aloittaa jo nyt hakkaa näitä puita tästä pois. Mä en tiedä, mitä mä tekisin tässä niinku alussa. Eka jakso tulee olla tämmöstä aloittelua ja mä laitan tähän niin clickbait-titlen mun eka kerta, koska tää on mun ensimmäinen kerta pelaamassa Minecraft 1.13. Ikinä. Onks tässä Crosshairissa muuten? Häh, lol. Tuossa Crosshairissa on tommonen pikku bugi. Mut joo, mä koitan muistaa backuppaa tän failin, että me saadaan se sitten, jos Optifinesta tulee 1.13 versio, eikä tämmönen alfa, mikä tää on nytte. Alfa 8 vanilla. Niin. Joo. Aha, näin. Tää on oikeesti tosi hieno päivitys. Koska toi vesi tartti päivitystä tosi paljon. Tosi paljon. Ja kyllä, sitä mukaan mitä Optifinesta tulee uusia versioita, niin mä rupeen myös käyttämään niitä. Ja tekemään 1.13.1 tai jotain. Tällaisia. Tiedätkö te? Niinku. Rupeen käyttämään niitä sitten. Että saadaan mahdollisimman ajantasainen Minecraft survival-sarja. Okei, nyt rupee tulee yö. Ja se muuten tuli aika nopeasti. Workbenchi maahan. Inksäkit tulille. Jos mä oikein muistan, säkö tehtiin näin. Yes. Blackbird, äkkiä nukkumaan. Sweet dreams. Koitetaan myös tehdä mahdollisimman monta achievementtia tässä pelin tai niinku... meidän aikana. Oh my god, tää on muuttunut tässä hotbarissa jotenkin. Tää on tehty tämmöseks siistimmäksi. Kiva. Miten tää peli on muuttunut tosi paljon tässä pari päivityksen aikana. Eihän tää, onks tää workbench vai crafting table? Mä en oo ihan varma. On se crafting table, okei. Okay. Mä sanoin jostain syystä workbench, älkää tappako mua. Mä voitais käydä hakkaa vähän kiveä. Vaikka tästä seinästä vaan. Tossa on ihan hyvä kohta. Me voitais siitä ottaa muutama kivi. Stone Age. Sun äitis on kivikautinen. Oh, boom roasted. Ja älkää huoliko, se ei oo mun FPS, joka droppailee tässä. Tässä on Optifinesta varmaan bugi, tai sit tää on tämmönen. Et joku, siis mun FPS pysyy koko ajan melkein samana. Kun mä hakkasin tota, joten mä en tiedä mikä siinä oli. Se sit teki tolleen, mut... tähän kiviakse. Vihelskö joku? Koska mä en oo ihan varma, mut musta tuntuu, että se ei ollut minä. Jännää. Joo. Mitäs tekis? Mä voisin tehdä uuninkin tänne. Voisin tehdä tosiaan uunin. Tai toisaalta, siksi aikaa kun me ei lei mitään asuntoa, niin voitais tehdä tästä meidän pieni asunto. Hökkeli. Juttu. Olisiko se niin huono idea? Tää näyttää ihan hyvällekin. Tänne vaan nukkumaan. Voitais ottaa meidän tavarat ja survoa ne tonne jo. Tai ottaa ne mukaan edes. Jos me tehdään meille tänne tämmönen pikku base. Ja kyllä, mä pelaan tätä vaan silloin kun mä kuvaan. Tää on semmonen survisarja. Mä koitan ottaa mahdollisimman paljon tietoa ylös sitten niistä uusista päivityksistä ja mitä kaikkea tässä pystyy tehdä. Ja mä toivon, että kaikki, ketkä tätä kattoo tätä sarjaa, niin myös kertoo mulle kaikki uusia hienoja juttuja. Mun pitäisi laittaa toi uuni, että mä saisin ruokaa, koska mä oon aika vähällä ruokapalkilla. Kuten varmaan näette. Onkohan tää tullut mitään erityisempiä achievements, updatesia?
Adventuring Time. Discover every biome. 40 biomia. Mitä? Kill any hostile monster. Okei. Okay. Mielenkiintoista. No, koitetaan saada mahdollisimman muuta achievementia auki tässä peli aikana. Joo, me koitetaan päästä ihan loppuun asti kyllä. Joka on siis Ender Dragonin tappo ja kaikki kivat jutut. Ja sillain. Otan tästä vähän koalia meille. Onks toi kana tuolla vuoren sisällä vai missä toi on? Koska toi on hyvin häiritsevä toi ääni. Oikeasti, mistä tuo tulee? Se tulee varmaan tuolta päältä, mutta toivon, että se tulee tuolta päältä. Jos mä löydän joku kanafarmin täältä sisältä, niin mä oon silleen, wow. Varmaan vähän pelästyn. Mut joo. Me voitais kohta lopetella tää video jo. Me ollaan sen verran kauan jo kuvattu. Ja mä toivon, että tosiaan ehdottelette, jos teiltä tulee jotain hyviä, uusia, hienoja ehdotuksia mieleen. Voisin ehkä vähän tehdä tästä leveämpää. Pisimmekä tappaa noin kanat jossain vaiheessa. Oh my god. Mut joo. Me tosiaan tehdään nyt ihan hetken aikaa vielä tätä. Ja sit me lopetetaan. Vitsi, ne on ärsyttäviä. Oh god. Nice. Ja kyllä, älkää huoliko, mä laajennan sitä myös tuonne suuntaan. Tässä ei tuu semmonen epäsymmetrinen möykky. Mutta, ja mä nyt tän videon lopun takia saatan jättääkin sen tähän. Paistetaan noita. Tähän toinenkin uuni. Koska uuneja voi olla liikaa. Nää pitää muuta uutta ääntä. Tai jos just. Ja mut joo. Me sorrutaan vielä meidän sänky tonne. Tohon kulmaan, toi on hyvä tossa. Ja voitais tehdä chestejä valmiiksi. Mun mielestä tässä on joku uusi chesti updatekin. Et näitä pystyy silleen laittaa monta vierekkäin ilman, että ne attachaa toisiinsa. Josta mä en silleen erityisesti tykkää, koska mä tykkään laittaa niitä yhteen. Mut se menee kuulemma jotenkin tällä shiftissä. Ja sit jostain rikkoo ja laittaa tän ilman shiftiä, niin se menee näin. Joo. Tän verran mä muistin, mä katsoin joku video. Mut joo. Joo, nyt on hyvän näköinen talo meillä ja... Joo. Kiitti kun katsoitte meikäläisen ensimmäisen Survival 1.13 jakson. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joka mä en tiedä mikä se on, joten se olisi siihen asti kumminkin. Ciao!